Ken. Me mennään ostamaan Barbille synttärilahjaa. Tuletko? Minä mietin sitä koko vuoden ja löysinkin täydellisen lahjan. Harvinaisen, halutun, ainutlaatuisen rannekorun. Jee, kelpaa se Barbille. Ken, Barbilla on jo ihan kaikkea. Ei joku rannekoru riitä. Autoon, tytöt! Nyt ostarille! Kuinka vanha Barbie edes on? Hyvä kysymys. Hän oli lääkäri ja siihen pitää opiskella ainakin 11 vuotta, eli siis... Eikä? Ai kuinka vanha? No, hän yritti pressaksi, eli ainakin 35. Ja siihen lisää, hetkinen, +4 ja 2 muistiin. Hei, mitä laskinkaan? Jogurttikone. Kiitos, Teresa. Hei, tuttu ilme, onko sinulla jo sellainen? Nyt niitä riittää lopuksi ikää. Tarjotin sänkyaamiaista varten. Ei vain aamiaista. Tästä saa murkina koko päiväksi. Vauniki, tosi huomaavaista. Mutta, Minäkin tiedän, että hänellä on tuollainen. Barbie, sinulle on mahdotonta ostaa mitään. Pitää vain olla vähän mielikuvitusta. Tätäpä sinulla ei varmasti ole. No, ei tuota. Mutta annat niitä joka vuosi. On muuten komea komero. Minä päätin kerrankin törsätä. Ai peiliin. Tuonhan saa kaupan päälle sen 600 meikkikokoelman mukana. Sanoinhan, että törsäsin. Kiitti, Raquel. No tällaista sinulla ei kyllä ole. Tiedät kai, että imuri nielee aina kenkiä. No, eipä enää. Ken, täällä on keskuskenkäimuri. Muistatko? Totta se oli. Sinulla on jo kaikkea. Hei Ken, Niinkö? Sinä sanot, ettei se riitä. Ole hyvä. Ei kovin kummoinen, mutta... Rannekoru? Ihana! Juuri tätä tahdoinkin. Olet koko maailman paras ja huomaavaisin poikaystävä. Kiitos, Barbie. Mutta hei, me olemme miettineet yhtä juttua koko päivän. Mitä? Kuinka vanha sinä olet? No, tänään olen virallisesti